Keksin nimi on My Personal Cameraman. Järjestelmän avulla pystyy kuvaamaan itse itseä ilman kenenkään apua. Ensimmäinen tuote on kehitetty ratsastukseen, seuraava on menossa tanssiin. Tällä hetkellä keskustellaan myös laskettelusta ja sitten myöskin, että esitysten videoinnissa myös hyödynnettäisiin tätä. Eli se on erittäin skaalautuva järjestelmä. Käytännössä keksintö toimii siten, että meillä on siinä tilassa on paikannusjärjestelmä, seinällä on Full HD-videokamera ja käyttäjällä on ranneke. Käyttäjä painaa rannekkeen painiketta, seinällä olla kamera lähtee seuraamaan, sut zoomaten, painat uudestaan ja video taltioituu automaattisesti sun omalle tilille filmi.tv:ssä ja voit sen jakaa sieltä esimerkiksi ystäville tai valmentajalle palautteen saamista varten. Idea keksintöön lähti tarpeesta, eli mulla oli tarve ratsastajana kuvata itseäni niin kuin kehittämistarkoituksessa Salvador Laurilla, sama asia laskettelun kannalta. Se suurin oivallus on siinä, että sä voit itse kontrolloida sitä kuvaustapahtumaa. Painat rannekkeen nappia, niin kamera lähtee seuraamaan, painat uudestaan se jakaa. Eli se yksinkertaisuus on siinä niin kuin se isoin juttu. Ja me on tehty yhteistyötä Suomen Ratsastajaliiton kanssa ja sieltä tuli niin kuin vaatimus, että se pitää olla mahdollisimman yksinkertainen käyttää ja sitä se nyt on.